Noniin, nyt. Mä katsoin, että se jääty uudelleen. Tässä meni vähän videofilmi pieleen, mutta nyt on videofilmi taas filmaa. Onko se vimppa tuo ikkunalla? Mikä videofilmi? Mä olin ihan videofilmi, mä sain ton video. Täällä on tää hieno jähintynä. Mä vedin ihan videofilmi. Oliks toi nyt tuff? Mä sain sen. Onko se taas vipa tuolla ikkunalla? Yes. Mä missasin 2 sekaa, kai. Joo, kai missasin 2 sekaa. Mä en päätä! Mä koitin olla tough gamer. Mä koitin päästä tähän, kato. Mä koitin päästä tohon laudalle. Mut siellä toisella niin kato, mä en päässyt siihen, niin mä vaan hyppäsin silleen tälleen. Mut mä en päässyt siihen, se oli ihan tough gaming. Se on taas tossa ikkunalla. Onko 2? Yes! Kato! Eiks okei? Väistä! Ei vitun ne! Hissi mä otin damagea. Väistänyt saakeliin. Tää et osunut siihen. Joo, mies siinä! Ei kun kato kun sä et ollut. Heti kun minä tulin, niin kato, mitä tapahtui heti kun minä tulin? Meillä on sama verran. Niin, mutta heti kun minä tulin. Oh no. Onks ne ikkunalla? Bro. Ootan. Joo, 1 oli. Kato sä sinne alas ovelle. Tais niinku, tiiäksä bro? Toinen on myös. Vitsi hiusraja vaan näkyy. Se taas et ollut täällä. No ei varmaan kun tää on sulle ihan peitovin oikeesti. Mulla on nää kassit, nää kassit heiluu kun mä teen tällä. Mä heilutan mun näyttöä niin kuin kassitkin heiluu. Sotavakki heiluu. Mikä vittu tää on? Bro, what is this oikeesti? Onks sulla meo vai family? Onko sulla hirveä family? Tää on ollut aika nopea peli mun mielestä. Tää on ollut aika family. Mä otan tän sun. Rynnää. Kato! Ne teki art. Voi vitsi rellu oikeesti. Molemmat. Rellu on paskaa. No mitä Bro, what the freak are you talking about, bro? Rellu on oikeesti. Otatte mun Glock. Losing with my 4 Glock. Hei, Mäkin laitan. Täällä on Half-Life spray tällä yhdellä hetkellä. Mä osuin siihen kerran siihen toiseen. sä kuolit. Ai. Sä kuolit. Uttet uppetpel. Bro, mä haluun avika. Sanotaan only pistol. Only pistol. Only pistol? Mä kysyin only pistol. Okei. Only pisto. Question mark?
Niin niinku että haluuko ne onlipistolla? Ei, se on tuo ylhäällä. Mä oon ihan only pistol. Mä osuin siihen! Vitsi! Mä osuin siihen! Se on lovi! Ammun nyt sitä. Vittu! Bro was like, what? Okay. Question mark? Ja, okay. Question mark? Älä ota muuta kuin joku pistooli. Piti olla pistooli! Palautin sun sanako. Bro, what the freak? Mikä tää sun Destu gameplay? Mä vaan menin. No mä sain yhden tyypin tapettua. Only pistol. Bro, it should be only pistol. Mä otan silti yhden pelkän pistooli. Mäkin. Joo, only pistol, mä sanon. Oliks toi nyt tuff? Joo, vitsi, mä olin oksennus suhun, kun mä tein tämän. Röyhtäsi. Niillä ei oo only pistol, bro. Sillä yhdellä on SS. Bro! Mikä tää on sun katteet pinhaa sua? Mikä tää sun... Niin, mut kato se oli vaan sen takia, että mä saan sen. Mä tiedän, kato. It was just the drill. The drill goes like that, bro. No, pom. Niin, mä pom. No, säpä et pysty tekemään näin. Ai vitsi käärme. Oho. Only pistol, bro! Hei, tää on ihan tumma. Only pistol, Only pistol. bro. Mä olin ihan sairaan tuff. Mä laitan vaan bro. Mä otan B. Mä otan AK. Mä otan varmuuden vuoksi AK. They are gonna cheat, bro. Bro, I play for fun. Ancient. Shut up, nigga. What the frick, bro? Mitä vittu? Ei vittu, tää vaan lakas. Mä olin täällä ylhäällä. No. Mullekin I hate it when it happens. Vitsi. No niin, eli toi sanoi, että you ain't game warder, eli meidän ei tarvii ottaa. No niin. Shut up, nigger. Miksi sä sanoit, että pelkkä pistooli? Oikeesti Vitsi. Voi himpskatti. minun ei tarvii katsoa mihin minä menen. Rikotko siinä minun pikkuaatoni? Vitsi nigger. Vittu, se on siellä ylhäällä. Vitsin domiks, ime vittu. Kikki. Me oltais oikeesti voitettu, jos me ei oltais sanottu, että only pistol bro. You liars. This is a lie! This is a lie! This is a lie! This is a lie! This is a lie!